Hyvää iltapäivää. Eli mä itse on Marko Hietala, soittelen Nightwishissä. Ja nyt ollaan täällä meikäläisen kotistudiolla. Eli tää on niin sanottu Markos Cockpit 2.0. Mulla oli aikaisempikin versio vanhassa kodissa, joka oli silloin kyllä pihavarastossa. Nyt mulla on tällainen niin kuin ihan kotiin sisätiloihin rakennettu systeemi. Ja tää on pieni, mutta on silti kyllä niin kuin aika vahvasti jo ammattimainen, että mulla on linjat ja kamat on niin puhtaita, että mä pystyn tekemään albumiääntä. Tänä aamuna laitetut sukat. Suuri osa mun kamoista oli jo viimeksi, kun oltiin Nightwishin kesäleirillä tekemässä tätä albumia Endless Forms Most Beautiful, niin suuri osa mun kamoista oli jo silloin käytössä. Eli toisin sanoen tällainen kaveri, joka on myöskin vanha oppisopimuskoulutuksen käynyt äänittäjä ja paljon studiotyötä tehnyt, niin tällainen kaveri, joka kirjoittaa musaa, tekstejä ja tapailee niitä itse ja kokeilee niitä äänitellä ja silleen, niin tämä on erittäin täydellinen ja jopa tärkeä mulle. Onhan mulla tässä niin kuin koko homman rakentamisessa, niin tässä on ollut jopa arvaamattomankin suurta apua siitä, että on hyvät suhteet ollut Genelekkiin. Mä oon käyttänyt niiden kamoja jo useita vuosia. Ja niin kuin nyt sitten päätettiin testata, että mitä nämä 8351 täällä sanoo. Tähän mennessä kuulostaa oikein hyvältä. Kaverit on käynyt jo kalibroimassa settiä kerran pari. Näiden tapauksessa niin kysymyksessä kalibrointi ei ole sellainen, että kuunnellaan ja sitten pipstaakia väännetään tai mitä tahansa, vaan niin kuin järjestelmä on jo aika kehittynyt. Eli siinä on toisinaan siinä on oma tietokoneohjelmisto ja niin kuin interface sekä mikrofoni, jotka niin kuin laitetaan pystyyn kaiuttimet rupeaa pyörittää testiääniä. Ja sen jälkeen tämä niin kuin mikrofoni sekä koko ohjelmisto niin kuuntelee sitä soundia, miltä se kuulostaa tässä huoneessa. Eli toisin sanoen, jos tulee seinäheijastumia, kattolattia, whatever, niin tämä ohjelmisto laskee parhaan mahdollisen vaihtoehdon mielestään, että millä lailla näitä kumotaan ja tehdään mahdollisimman tasainen ja hyvä toisto. Sen jälkeen tietysti vielä ihmiskorvalla voi tarkkailla muutamia juttuja ja mielellään tarkkaileekin niin kuin siihen suuntaan, että mitkä on omat preferenssit, miten paljon tykkää kuunnella niin kuin yläpäitä, alapäitä tai keskialueita ja muita tällaiset. Nämä on niin kuin henkilökohtaisia päätöksiä hyvin useasti. Mutta sellainen peruspohja, millä siivotaan se soundi tuolla kalibroinnilla kuunneltavaksi, niin se on kyllä olennaisen tärkeä ja hyvä homma. Kyllä mä oon tuossa istuskellut pöydän ääressä useampakin otteeseen diggailemassa sellaista musaa, jossa yleensä tahtoo olla tanakoita bassoja, jostain syystä mä tykkään siitä. Ja sitten tanakoita bassoja ja niiden selkeyttämiseen siihen tarvitsee akustointia. Ja tässä tapauksessa Rionheimon Janne, Rionheimon akustiikasta muun muassa, niin kävi täällä paikalla, katteli huoneen, tutkaili vähän korkeuksia ja mittoja ja laitteli mulle, olikohan se jo seuraavana päivänä, no ei siinä varmaan 2 päivää pidempään mennyt, kun kaveri piirteli mulle nämä akustiikkaelementit ja laittoi piirustukset sähköpostiin. Ja sitten mä parin tuttava kaverin kanssa, muusikkokavereita myöskin, niin niiden kanssa tässä tehtiin sellaista niin kuin talkoopuoleista hommaa. Otettiin ja ostettiin ihan niin kuin raakalautaa ja vähän niin kuin silotellumpaa palkkia tuonne sisärakenteisiin ja villaa ja koottiin systeemit tässä näin, nostettiin pystyyn, aseteltiin piirustusten mukaisesti ja niin edelleen. Ei voi muuta kuin sanoa, että todella isot kiitokset kaikille Genelekille, Rionheimolle ja näille mun tutuille kavereille, jotka tässä oli jeesaamassa kanssa. Että seuraavaksi, jos Hemmolla on studiorakennus, niin tulen vuorostani. Joo, eli niin, tällaista täällä ollaan rakenneltu. Kyllä tähän hyvä tuvi saatiin menemään, että me aloitettiin jo viime vuoden puolella ja reippaasti. Nyt ollaan jo 2017 huhtikuulla. Tietysti tällainen kaveri kuin minä, niin tahtoo liikkua aika pitkälti tuolla maailmalla, joten asiat tehdään paloissa. Tässä lepää. Eli kiitoksia kun katsoitte. Ja mikäli tulee kipinää rakentaa kotistudio, niin kyllä se onnistuu. Ja sillä voi tehdä ihan albumitasoista kamaa. Kiitoksia. Okei, eli tässä sitten Uutukaisen himastudioni vasta valmistunut jingle.